7 päivää meni tässä sitten Camping Rindadessa Lagosissa. Ja nyt sanotaan vaan rintaa tälle. Kiitos ja näkemiin. Obrigado. Obrigado. Joo, eihän nää häppäset nää tienoot täällä on, mutta Iikko siellä vaan taas vierähti. Kapea on tääkin väli. Joo, mutta tänne on vielä kiisommilla autoon tullut, kun meillä se pitkä bussikin oli. Vahdin vaihto 8 tässä on luokseen. Joo. Nämä on hyvin paljon samanlaisia nämä pikkukylät täällä ja Espanjassa. Nämä näe hirveän toisistaan. Joo, ei. Juuri ollenkaan. Ei. Samanlaista ränsistyneitä. Kahvilakulttuuri, että ne on jo aamussa tuossa hörpimässä. Ja ränsistyneitä taloja. Joo. Siinä on jalankulkijat täällä, painaa nappia, niin täällä se tottelee heti toi liikennevalo. Mä oon huomannut sen, että se ei oo havukkaa. Vastaa tulee lajitoveri. Kanssa ajoissa lähtenyt liikkeelle. Siellä on Lagosissa tilaa, se menee vaan. Teidän paikalle pääset hyvälle paikalle. Toivottavasti mä saan tästä niitä nyt. Yksi lähtee tuolla lennollekin just, menee ton tolpan nokkaan. Tuolla niitä on ihan valtavan paljon. Tuolla on, jos mä sanoisin, että ainakin 100 pesää, niin sen verran niitä on ainakin. Niitä on tuolla vähän joka tolpan nokassa. Onko tää tehty ihan niille sitä varmaan? Aikamoinen paikka tuo kyllä on tuolla. Siellä on jo ainakin 100 pesää on tuolla kaikkia. Joo, se on niin. Niitä on tosi paljon. Olisi vaikea laskea, että hyppää sen menee tuohon. En tiedä sitten näkyykö tuohon. Pirun vaikea oli kuvata, niin tosta nyt kun aurinko tuli suoraan. Kolletan jonkun outletin vaarasta, niin pitäis vähän pällistellä, mitä siellä on. Toivottavasti mulla on oikea outletti. Mä en nyt ole ihan varma, mutta outletti kuitenkin. Niin. Mennään vähän tätä maalaisteeltä, että nähdään vähän maisemiakin. Niin. Tässä niin 15 kiloa saa olla siinä. Oltaisiin me tietysti päästy tuoltakin, mutta se olisi sitten... Ei se kilometreissä olisi... Se olisi ollut vähän pitempi. Joo. Tämä on tämä hitaampi, mutta ei meillä mikään ei tehdä täällä. Ei, tässä on nättiä maisemaa. Tuossa pitäisi sen tulla, se yksi kylä. Mikä on tullessa jo nähtiin. Joo. Tämä nyt sama tie on. Kyllä on, tämä on sama tie, koska mä laitoin tältä tietulliteitä. Taloja täällä. Eihän tässä mitään.
tällaisia maisemia ja kyliä on tässä välissä. Kyllähän näitä kattelee. Joo, ennen niin kuin motoria. Joo. Motorille ei ole mitään. Katosko on keltaista rikkaruohoa, kun toi on sitten. Joo, toi on sitä. Itteä. Katos, nämä töyssyt tässä säilyttää kaikki eniten, kun ne on näitä tänne tupannut. Osuskohan tuos majan ihan tuosta, eikö, no joo. Jätän sen niin kuin auton keskelle, niin se ei paljon osu tällaiseen autoon. Kyllä täällä varmaan kohta jo alkaa kirsikkapuutkin kukkimaan. Ja joo. Omenapuihin tulee, tossakin on jo, olikohan tuo nyt sitten omenapuu vai kirsikkapuu, kumpi se oli. Yleensä maaliskuussa ne rupeaa. Tässä on vielä pari viikkoa. Siellä on muuten aika keltaisena pelto tuolla oikealla. Vanha kiviaita siinä. Ja joo, kevät kukki ensimmäiset. Tuolla sen näkee hyvin. Molemmin puolin on tällään komea kiviaita tässä. Täällä toisella puolella se on jo vähän uusittukin se pissi. Nyt ollaan siinä Loulessa. Me ollaan tätä tietä tultu ja joo. Kun mentiin sinne Lakosiin. On muuten hieno ja aita siinä. Vanha patinoitunut. Se on patinoitunut, joo. Kiviä rapakit. Joo. Nyt tullaan tähän kylään. Tässä vähän jo kirsikapuu on ruvennut. Joo, siinä on kukkimaan. Siellä sun siellä on oikein kunnolla tuossa vasemmalla. Joo, varovainen tässä nyt mennään. Taas jo kylän oli. Ostakohan me käännyt? Joo, siitä me mennään tuonne alas. 100 metriä oikein. Käänny oikealle, Rua de Faro. Sitten käänny oikealle, Avenida Mark Alfakeko. No tossa on ne valot just, mitkä oli tulossa. Onko sit kuinka, mistä käännyt oikein? Tästä vai tuolta valoista? Tästä se pyytää kääntymään. Tästä aika helpelit pienelle niin kujalle. Niin mennään jo, kannattaako mennä. Se on yksisuuntainen katu. Huomaa, siitä lähtee menee sitten. Se on aika helveli, kun tässä on vielä kuitenkin 5.6. No. En mä saatana sinne arvaa. Kato nyt sieltä, nyt ei tuu sieltä takaa, että siellä on autoa niin pirukseltaan tulossa. Niin on, niin on. No nyt. Nyt vaan menettiin auto mikään. Joo, kyllä se ei keksii ole uuden reitin, ei tollaselle voi lähteä. Käänny oikealle, Avenida Mark Alfakeko, N125-4. Se on varmaan sitten toi, mikä tossa on toi valo, että pääsee kääntyä oikealle. Joo. Katsotaan nyt hiljalleen ajan, katsotaan pyytääkö se vielä kääntyä oikealle. Sinne mä käännyn kuitenkin, koska se on sieltä pikkutietäkin. Joo, joo, joo. Käänny oikealle, Avenida Mark Alfakeko, N125-4. Nyt olisi niinku 5 kilometriä. Ei helvetti, siinä joku. 600 metrin päästä, jatka liikenneympyrästä suoraan. No on taitava rekkamies, jos tosta. No kyllä se siitä meni. Ja taitava on matkailuauton kuljettajakin tästä, me vaan mennään. Täällä on vissiin poliisiratsijat. Kyllä täs
tässä menee muutkin. Oli pahan kokeilma, huomasitko? Mikä? Minkälainen se oli? Oli jossin pukkaa ja kaikkea ristiä ja kaikkea mahdollista. Joku linnakin tuli tähän. Näköjään. Varhaan siellä karavanareitakin. Vie sinne jonnekin. No mua vievetään tuohon vähän lähemmäksi. Ja sitten tähän näin. Jos mä jätän näin päin tämän auton, niin jääkaappi ei ole ainakaan silloin aurinkoon päin. Eiks mä sitten ekaks sinne? Niin. No mene sinä. Tällainen outlet-ostoskeskus on sitten täällä lähellä Vaaroa, Portugalissa. Sanoipahan vaan, että olisi pitänyt melkein olla kompassi mukana täällä. Aika hankala oli löytää toi kassa, mutta löytyihän se lopulta ja olinkohan 20. jonossa. Mutta selvisin. Tällä laillahan mun piti täällä uhhailla käytävillä ja etsiä kassajonoa, mutta kyllä se lopulta löytyi sitten täältä. Tämä on valtava Primarkki. Tämä on paljon isompi, mitä Vukessa oli. En ole näin isossa Primarkissa ollut eläessä. Onpahan tämäkin nyt sitten nähty. Kaikille muille tiedoksi vaan, että täällä on edullista tavaraa. Ostin 50 sentillä Portugalin logoilla, maajoukkueen logoilla varustettuja valkoisia T-paitoja. 2XL ja 2XL. Eli tuossahan nuo minun T-paidat on tuon 3XL T-paita 50 senttiä kappale ja tuollahan ne hintalapussa näkyy. Toi karkkipussi maksoi tuossa euro 20. Nämä mun ostokset teki yhteensä 3,20. Ihan kannattava ostos. 4 paittaa. A50 senttiä kappale. Ei saa tuskaa tuohon jäädä. Voidaan me kysyä nuolta. Joo. Joo, me jäädään tähän hervottoman kauppakeskuksen pihaan, niin puskaparkkiin. Kello on nyt kohta 6-7 vaille. Ja täällähän tulee pimeä ihan tuossa vajaan tunnin sisään, ettei viitti enää lähteä ajelemme. Huomenna lähdetään tästä sitten Evoraan ja katsotaan sitten, jos tässä jala ole turvallista, niin he päästään sitten vaikka kesken yötä pois, eihän tässä sen kummosempaa. Mutta tähän me jäädään ja ransmannit jäi tuohon meidän viereen. Meitä on tässä 5 vaunukuntaa ja tuossa edes on yksi saksalainen, mutta se taisi mennä vaan kaupassa käymään. Mutta tällaisia päivityksiä tällä kertaa. Se on vissiin 11 asti illalla auki toi kauppakeskuskin ja siellä on takana Leroy Merlin. Monille varmaan tuttu sekin. Tuohon me jäätiin sitten. Siinä on vielä 3 ransmannia. Siitä on pari nyt lähtenyt pois niitä, mutta ehkä me 4 tässä sitten jaksetaan olla aamuasti. Näihin kuviin ja tunnelmiin seuraavaan jaksoon Castro Verdeen. Tervetuloa sinnekin meidän mukaamme ja matkaan.